Ah, kill leader. Spöderi, kyllä. Tää oma menee tänne. Koska täällä? Oma auttoi ihan vitusti taas. Kiitos oma avusta. Auttoi ihan sikana. Hämiksiä kun ampun, niin saa luuttia. Mä pentele PK. Heilläkään ei ollut mulle laittimäkiä. Mitä? Mitä pitää, ketä pitää imeä, että saa laittimäkin? Mitä movementtia, herra jumala, kun Mikkis heittää kultaista movementtia. No siihen se loppuu se kultainen movement. Oma sieltä hienosti. Hienosti pelittelee oma. Mitä tää damage on? Kill leader. I'm kill leader. Laitti mäki, let's go. Poikaystävä oli tuolla. Oh, hello. Onks tiedonnut mitään rahaa sitä biisistä? Sitä on kuunneltu noin 2000 kertaa, että ilmeisesti 16 euroa kai. Siitä menee kyllä osa räppäijälle, mut silti. Venä. Hei, yksi tiimi enää jäljellä. Lobbing a frag.
Greg. Ei vitsi, mä jään tähän. Girl, you're already in the ring. Vittu, lataa se ase! Rings near, one close to fix. Okei. Okei. You are the Apex champions. Pensala.